Mä olen Veikko Halmeto ja tämän Salon taidemuseossa esillä olevan levottomuudet näyttelyn kuraattori. Työskentelen pääasiallisesti Helsingin Sanomien kuvataidekriitikkona, mutta teen sen ohella näyttelykuratointeja. Tämä levottomuudet näyttely täällä Salon taidemuseossa on, minun kokoamani. Ripustuksen suunnittelu on myös minun käsialaani ja olen ollut mukana tässä prosessissa alusta asti. Näyttely lähti liikkeelle siitä, että kävin ensin läpi valtavan määrän varsinaissuomalaisten taiteilijoiden portfolioita. Valikoin taiteilijoita, jotka minun mielestä sopis yhteen ja sopis tähän tilaan. Tämä on vanha veturitalli, eli, eli taidemuseotilana hyvin poikkeuksellinen, eri, erilainen, mitä taidemuseotilat pääsääntöisesti on. Ja halusin koota tänne näyttely, joka esteettisesti etenee alusta loppuun sujuvana ja katsoja ystävällisenä ja myös semmoisena, että tänne syntyy erilaisia draamallisia jännitteitä. Nämä oli ne lähtökohdat, mistä mä lähdin valitsemaan taiteilijoita. Siinä vaiheessa, kun olin valinnut nämä reilut kymmenen taiteilijaa ja, ja aloin keskustella heidän kanssaan siitä, mitä teoksia heiltä on tulossa, tulossa näyttelyyn ja, ja mitä teoksia he voisivat ihan tätä näyttelyä varten tehdä. Tämä levottomuudet teema nousi esiin. Näyttelyn teemahan on sillä lailla määrittynyt eri tavalla kuin yleensä näyttelyissä, että tota, nythän näyttelyn teoksia ei ole tehty teeman pohjalta, vaan kuraattori on valitsemiensa teosten pohjalta niin kuin, tulkinut sitä näyttelyä. Eli tavallaan niin kuin, näyttelyn teema on mun mielestä kuraattorin näkökulma näyttelyyn ja hänen tulkinnansa. Sitten taas se mitä levottumus tuo ainakin mulle mieleen, niin se on nimenomaan semmoinen ihmisen henkilökohtainen mielentila. Että mulla meni siinä useampi viikko ennen kuin mulle tuli edes mieleen se ajatus, että tai niin, että on olemassa myöskin sellaisia asioita kuin vaikka kun poliittisia tai yhteiskunnallisia levottomuuksia. Kun mä lähdin miettimään sitä, miten tämä näyttely rakentuu tähän tilaan, joka on, on hyvin poikkeuksellinen museotilaksi, mä päätin, että mä noudatan sitä ihan luonnollisinta katsojan kulkureittiä, eli aloitetaan ensimmäisestä salista, luodaan siinä kaikkein niin kuin iso jännite se, että mikä ihmisille ensimmäisenä tulee sanasta levottomuudet mieleen. Lähdetään siitä sitten syventämään sitä vähän historiaan, sitä levottomuutta. Sitten, sitten tullaan levottomuuden syiden kautta lopulta sellaiseen tilaan, missä, missä ikään kuin levottomuudet on ohi ja päästään rakentamaan jotain uutta. Täällä on, on hyvin, hyvin erilaisia teoksia tässä näyttelyssä, hyvin eri tekniikoilla ja, ja eri välineillä tehtyjä erilaista ilmaisua eri-ikäisiltä tekijöiltä. Olen lähtenyt siitä, että mä yritän mahdollisimman erilaisten taiteilijoiden teoksista luoda mahdollisimman yhtenäisen visuaalisestikin ja yhtenäisen kokonaisuuden. Jos miettii sitä, että mitä tulee ensimmäisenä mieleen sanasta levottomuudet, niin ainakin itselle tulee mieleen runnellut autot ja niin tota, palavat kaupan ja, ja niin, tota, erilaiset kyynelkaasut ja e, poliisijoukot. Tämän tyyppinen, mitä suurkaupunkien lähiöistä näytetään säännöllisesti. Ja sitten tulee tietenkin mieleen arabikevät nyt ajankohtaisena, ajankohtaisena, asiana kansannousut ja itsevaltaiset hallitsijat. Kaikkea tätä tietenkin levottomuudet on ja, ja me aloitetaankin tämä näyttely tämmöisillä niin kuin isoilla, luonnollisen kokoisilla autoteoksilla, Nuoreen Kimmos Roderuksen teoksilla. Ja siitä sitten edetään, edetään luontevasti miettimään sitä, että mitä, mitä levottomuudet muuta, muuta voi tarkoittaa. Suomen historiasta tulee mieleen esimerkiksi sisällissota ja sitten talvisodan aika, jotka on olleet tämmöisiä suomalaisten näkökulmasta levottomia aikoja. Täällä on esillä näyttelyssä Kati Immosen iso akvarellimaalaussarja, jossa on sodan ajan valokuvista tehtyjä osittain muotokuvallisia akvarelleja, jotka muistuttaa meille siitä. Sitten levottomuuden ajasta luo semmoisen historiallisen, historiallisen taustan. Lisäksi samassa huoneessa Immosen Katin teosten kanssa on Elsa Salosen pieniä luurankoaiheisia piirustuksia, joiden kautta yritän tuoda tähän näyttelyyn vielä, vielä vanhempaa levottomuuksien historiaa. Levottomuus ei, ei tietenkään pelkästään rajoitu tämmöiseen yhteiskunnalliseen levottomuuteen, vaan tietyllä tapaa kiireinen aika ja, ja niin tota, hirveät paineet, mitä mitä ihmisillä on työelämässä ja, ja niin tota, vaikka työn ja perheen sovittamisessa ja muussa aiheuttaa ihmisille semmoista sisäistä levottomuutta, ahdistusta. Ja toimeentulo-ongelmat ja kaikki tämän tyyppinen, mitä, mitä me voimme arjessa kohdata, niin aiheuttaa sellaista levottomuutta, joka, joka vie pois sen sisäisen rauhan, mitä varmaan monet ihmiset kaipaavat. Ja olen halunnut, että täällä näyttelyssä on myös semmoista psykologisen levottomuuden kuvausta. Ja yksi minun mielestä esteettisesti hienovireinen, mutta, mutta sisällöllisesti hyvin kiinnostava teos on, on Heiniahon valoinstallaatio, missä, missä, valo kiertää huonetta ympäri. Huoneessa on arkisia normaalin kodin esineitä ja niiden varjot liikkuu ja jotenkin siinä luodaan se niin tunnelma siitä, että miten se oma tila ja oma kotikin muuttuu painostavaksi ja levottomaksi siinä vaiheessa, kun mieli ei ole tasapainossa. Näyttely viimeinen teos on Anne Koskisen kiviveistosinstallaatio, jossa, jossa tämmöisen pirunpellon keskellä on, on vähän isompia kiviä, jotka tarkemman tutkailun jälkeen paljastuu pieniksi lapsiksi, tyttölapsiksi. Teos on mun omasta mielestäni aika toiveikas, sellainen lupaus tulevasta pieniä lapsia levottomuuksien jälkeen alkaa taas uusi, uusi arki ja uusi kasvu, mutta sen voi toki nähdä myös surullisena levottomuuksien seurauksena. Levottomuudet on aika synkkä näyttelyn teema, jos ajattelee, ajattelee sitä kirjaimellisesti, mutta mä toivon, että tämä näyttely kaikessa valoisuudessaan ja, ja esteettisessä rauhallisuudessaan ei kuitenkaan saattaisi ihmisiä levottomuuden tilaan, vaan pikemminkin täältä näitä kysymyksiä pohtiessa löytyisi jonkinnäköistä rauhaa ja, ja jotain sellaista seesteisyyttä, mitä tämän näyttelyn lopussa onkin esimerkiksi Marjatta Holman hyvin, hyvin rauhallisten maalausten kautta.